Terska on osa miehen varustusta ja morot myös sulle, nelinpeli in the house. Hei, tänään katsotaan peli, joka tietyissä piireissä on ollut todella superduper odotettu tapaus. Ei kaikissa piireissä, mutta monissa. Mä veikkaan, että tällä kertaa se on tuo keskimmäinen napapiiri tästä sopalta. Niin, se voi olla. Mutta esimerkiksi heti kun... Mä en edes tiennyt, mikä peli tää on, kun puhuttiin tästä aikaisemmin. Mutta tääkin oli semmoinen peli, että esimerkiksi heti kun mä laitoin tän pyörii tossa, kun ennakkoon oli meikäläisellä Game Blakkarissa, niin alkoi tuolla Steamissäkin chatti laulaa, että no onko hyvä, kerro kaikki, onko tää tämmönen. Koska monet tätä odottanut, myös semmoista, jotka ei välttämättä niin hirveästi point-and-click-pelejä tänä päivänä pelaa, ihan vaan sen takia, että tässä meillä on Gilberti Rionchkuliini taustavoimissa. Pelihän on Thimbleweed Park, odotettu vanhan koulukunnan klassinen point-and-click seikailupeli mieheltä, joka on ollut vaikuttamassa sellaisissakin peleissä kuin Monkey Island-sarja ja moni muu, tietysti Maniac Mansion, Day of the Tentacle, kaikki nämä siis LucasArtsin klassistakin klassisemmat seikkailupelit. Tässä on muitakin vanhoja Lucas Gamesin tekijöitä mukana tässä. Ja tämä on tosiaan siis, tämä on nyt semmoinen niin kuin oikein veteraanien tekemä peli. Ja voisin sanoa kyllä, että aika monella tavalla myös semmoinen peli, joka on niin kuin tehty veteraaneilta veteraaneille. Mutta se ei suinkaan sano sitä, etteikö tästä voisi nauttia itse kukin. Mutta aika semmoista niin kuin referoivaa kamaa kuitenkin. Ja tietysti tuo itse ulkoasu ja design-kokonaisuus ja myös ihan sitten se pelin käyttöliittymä saattavat joillekin olla sitten semmoinen kulttuurisokiksikin luonnehdittava juttu. Mutta hei, ei ole kuitenkaan Double Finein tekemä. Ei, joo. Tämä ei ole Double Finein tekemä lain. Mutta nyt lähdetään tuolta katsoa. Otetaan ihan tosta uusi peli, mä näytän ihan tältä pelin alusta. Eli tosiaan heti löytyy sitten kaksi, eli Casually Hard. Eli tuommoisen stinkin casualeille tosiaan löytyy sitten tämmöinen mahdollisuus, että toi opettaa käytännössä sulle noin pelin perusjutut ja myös sitten jeesaa aina eteenpäin siinä vaiheessa, jos sitten on niin kuin, että ei tiedä ihan mitä tekee, koska mä sanoisin sen, että tää peli ei ole mikään super vaikea, mutta sanotaan, että se tulee ihmiseltä, joka nyt pelaa seikkailupelejä edelleen ihan aktiivisesti. Mä oikeastaan kaikki vähänkään kiinnostavat point-and-click seikkailupelit pelaan. Joten sit se on vähän vaikea itse sillä arvioida, että missä se menee, se ihan niinku se tuttuus. Casual modea voisi pitää semmoisena, että sä haluut nauttia tosta tarinasta, sä haluut pelata tätä peliä niin kuin sä lukisit kirjaa. Mitä mä käytin esimerkiksi Cathy Rainissa sitä samaa vertausta, että se on pelinä... Cathy Rain on niin kuin siis aika lailla haasteeton, mutta siinä on tosi kiintoisa, tosi mielenkiintoinen tarina. Tämä antaa myös sen mahdollisuuden. Mutta mä otan ton hard modin en sen takia, että mä nyt haluan tässä mitenkään elvistellä. Are you a hard enough dude? Niin, vaan sen takia, että me ei saada niin hirveästi niitä prompteja tässä. Tätä on helpompi seurata, että mä selitän kyllä mikä on homman nimi. Saadaan kuitenkin alussa tässä otti kumman modin tahansa tämmönen selkeämpi pikku tutorialski. Eli kursorilla pierastaan paikasta A paikkaa B, ja se näyttää sitten, että siellä voi jotain tehdä. Tuolta löytyy sitten vanha kunnon parseri, eli... Verbejä! Kyllä. Eli vasen nappi on yleensä sitten on tuo kävely, oikea on sitten, se ottaa automaattisesti jonkun sieltä, mutta senkin näyttää sitten tossa. Ja tietysti inventaario löytyy, ja sitten jos haluaa jotain tiettyä tehdä, niin valitaan sieltä se verbi ja sitten kohde, hyvin selkeätä hommaa. Ja kun mennään tuonne ruudun sivulle, niin sinne muodostuu sitten nuoli, jos voi niinku matka jatkoa johonkin suuntaan. Tämä on kyllä siis niinku yksinkertaisuutta itsessään, ja tietysti optiot löytyvät tuolta oikeasta yläreunasta. Mutta nyt riitti tämä tutoriaalipelleily, nyt hypätään suoraan syvään päähän, katsotaan miltä tämä Thimbleweed Park näyttää. Peli sijoittuu totta kai vuoteen 1987, koska mitään hyvää ei ole sen jälkeen tapahtunut. Eli parikymmentä vuotta vedetään nyt sitten aikakoneella takaisinpäin. Montako vuotta? 30, anteeksi. Ei parikin. No, eikä totta. You're getting old. Näin on. Mistä just itse asiassa ennen kuin aloitettiin nauhoitukset, niin satoi mun hiiren kurssi osui mun Steam-kuvakkeen yläpuolelle, ja se kertoi mulle, että mä oon 10 vuotta Steam-jäsen, mistä tuli yhtäkkiä taas jotenkin tosi vanha olo. 10 vuotta. 10 vuotta! Mut hei, täällä ollaan. Thimbleweed Parkissa. Porukka on kuin pipo. Elikkäs 80... mentä. Well played. Ja tästä meillä homma sitten alkaa. Tosiaan tämä
saattaa niin kuin tästä eteenpäin olla vähän enemmän sitten semmoinen, että ei välttämättä niin hirveästi tuu höpistyy, vaan näytetään vaan ja seurataan tätä storylationia, mutta kuten heti jo designista saattaa nähdä, niin hyvin tämmöistä niin kuin vanhan koulukunnan pikseliseikkailumeininkiä, joka esimerkiksi meikäläiselle on todella suuresti sydäntä niin, lähellä. Niin, mutta toi on niin kuin high-res pikseleitä ja niin kuin ja widescreen. 60 fps, niin, kyllä. Ja widescreen, toi on niin kuin... Ja siis osaavaa modernisointia, mä sanoisin, mikä on itse asiassa semmoinen teema, joka mun mielestä tässä parhaissa nykypäivän old school seikkailuissa on ollut. Down by the river! Mikä aksent. Kyllä. I could really go for some Wiener Schnitzel after the long walk out here. You happen to be the German? Maybe. Elikkä nyt päästiin tosiaan täältä alkuun. Boris, I'm glad you decided this is the right solution to our problem. Mä ajattelin mä täältä tälleen. There are rides everywhere, so follow these steps precisely. For your own protection, leave your ID in your hotel room. Go to the river down by the Trestle Trail Bridge. Eli kaksi hommaa olisi meillä vielä tekemättä. Turn off the light above the Trestle Trail sign so I know you have arrived. Ja vielä meet me at large entrance to underground sewers. Make sure you are not followed. Pitäis olla samalla äänellä koko tämän video loppuun. Mielellään en. Tosiaan, niin kuin näkyy, niin automaattisesti peli osaa sitä valkata tuolta. Nyt highlighttaa tuota jonkun tietyn vermi tuolta. Jos mä painan vasenta nappia, niin mä kävelisin siihen, ellei mä olisin siinä edessä. Vai voi kävellä vaikka tonne. Oikealla hiirenamiskalla kuulkaatte vierastaan tuosta sitten homma auki. Myös kontrollerilla voi pelata ylläripylläri, koska Thimbleweed Park, ellei nyt ihan väärin muista, on tulossa myös konsoleille. Konsoleille ja iOS ja Androidkin muistaakseni. Kyllä. Eli oikeastaan vähän niin kuin kaikille mahdolliselle. Ja niille, jotka on nyt siellä kuumeisesti teille vanhan koulukunnan, teille ihmisille, joilla tyyliin Steam-asiakkuus on kaksinumeroisissa luvuissa, te olette olleet siellä, no onko se hyvä? On! Tämä on hyvä peli. Sori, että joudutte odottaa niin kuin näinkin monta minuuttia. Ja tämä on nimenomaan sit sitä vanhaa hyvää meininkiä. It is my wallet, and it has 252 American dollars in it. It is the key card for my room. It is a pillow bear prototype. Turn the bear inside out, and you get a pillow. Kyllä. Very top secret. Näro. Sick. Oh. Ei voida tehdä sillä mitään. Nor do I need a hack from a bear. I had better not turn it inside out now. Ei sit. Mut hei, tossa on tyyppi. Mennään jubaa sille. I am supposed to meet someone down here. Have you seen anyone? Do you have any whiskey? Bad whiskey. Sober up, sir. Sober up, sir. I'm glad Chuck is dead. Ruined my life. Chuck! I have to go. Sleep well. Eli Kaipari vetäisi tuossa nyt sitten tosiaan pökösmieltä senkin kanssa voitu heittää vähän enemmän läpyskää. Kaikkien hamojen kanssa voi heittää uutta hyvää läppää aika reilusti. Ja tuossa tosiaan nähdään, että täällä on tää. Sikin! Ja tuossa on toi lamppu. Oh no, mitähän meidän pitäisi saada se niin kuin sieltä otettua pois. Oli ja kuuma. Ei hemmetti, mitä me tehdään? Oispa meillä jotain, mitä voisimme ottaa. Elikkä tosiaan tää on tää pelin alku. Saadaan tästä hyvin selkeä tämmönen yksinkertainen systeemi, millä tavalla homma toimii. Use rock on light. Break it down. Boom, shakalaka. Vandalismia. Se oli siinä. Elikkä... I've completed step 3 of the note. Kyllä. Now for step 4. Elikkä nyt saatiin täältä nipsin napsin. Step 5, get fucked. Voi olla. Juoppo seuraa sua. Nyt jatketaan eteenpäin. Mä vaan spekuloin. Jatkamme eteenpäin. What could possibly go wrong? Kuuluu kaikkia, ei laisinkaan pahaenteisia ääniä. Mä meillä homma on ihan... Oi vittu. Ai nice. Game over. Mä sanoisin. Roll credits. Bad end. Tästä lähtee. None of us were prepared for what we'd find that night. Or how much it would change us all. Ei saanut venäjäksi. Ei tullut. Nyt heti on part 2 nopeasti. Kyllä. Elikkä, siinä oli meillä toi ensimmäinen chapteri. Tuota voidaan pitää tosiaan nyt niin kuin puhtaasti tutoriaalina. Miksi? Koska perusmekaniikat tuli kaikki siinä selville. Sen jälkeen tämä on vanhaa kunnon seikkailupelimeininki, eli omia hoksottimia. Kerätään
kaikennäköisiä esineitä, jutellaan hahmoille ja ratkotaan tätä hommaa. Mutta se, millä tavalla tämä story tästä avautuu, se on hieno. Silloin meillä on kaksi. Skalle. Vähän niin kuin. Ja lössätyn tässä päälle, niin tässä on nyt meillä kaksi agenttia, jotka eivät tienneet toisensa olevan täällä paikalla. Erikoinen on selvästi. So stay out of my way. Take a lot of notes. Sit back and learn. And I'll wrap up this case and we can both get the hell out of here. Your reputation certainly precedes you, Agent Ray. I'll take that as a compliment, Agent Reyes. It's how it was intended. I'm sure it was. Let's photograph the victim. Vähän niin kuin. The body is starting to pixelate. Eli 7 tonnia. Betonia on vaginassa. Pixelate. What? This is going to be a long night. Elikkäs. Tosiaan, niin kuin näemme, meillä on nyt sitten kaksi hahmoa, joita voidaan tuolta sitten vaihtaa lennossa. Molemmista voidaan tuolta kurkata nyt esimerkiksi molemmilla näillä meidän agentteilla näyttää olevan tommonen muistikirja tuolla. Ja jos me kurkataan tuolta vaikka sitten agentti Reyesin muistikirjaa, niin täältä löytyy sitten aiemmalta sivulta sitten Arrived in Thimbleweed Park by Albuquerque by bus, blap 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 blap. This is the perfect cover. Arrived at the body, an agent Ray is here, which is odd. No one should be assigned to the case. I may have heard of her rumors around the office. Might pose some problems for me. Remember most. Elikkä, jaha. Elikkä kummallista, että täällä on sitten joku the perfect cover. Erikoista sekin. Ihan niin kuin tuolla olisi ollut sitten myös meillä agentti Reillä jonkinlainen muistikirja hänelläkin. Arrived at the body, it should do just fine as my cover. Oh great, some other agent just showed up. I wasn't aware the bureau had been alerted. The bureau had been alerted. I need to ditch him. Elikkäs, dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Eli heti alkuun me tiedetään nyt sitten nokkelina, pokkelina, veijareina, että kumpikaan näistä nyt ei varsinaisesti ole ihan kuka väittää olevansa tai jotain tämmöistä niin kuin shady businessa on käsillä. Peli kuitenkin haluaa meille vielä opettaa yhden semmoisen selkeän mekaniikan, kuten huomasitte siinä, niin meidän piti saada kuvaa tosta kullinaamarista. But there's no film in it. Siinä ei ole filmiä, ei helvetti soiko, eli jos me yritetään ottaa tästä kuvaa, niin sitten ei ole filmiä. Aivan kuin mä olisin nähnyt, että täällä olisi ollut Polaroid-filmiä. Eli yhdellä hahmolla on kamera, toisella filmiä. Aivan. Kuin voisimme tehdä näin. Ole hyvä. Vaihdetaan näin. Elikkä super duper simppelisti opettaa, miten tää homma tässä vaiheessa toimii, jos Polaroid filmin kamera. Tässä on siis käyty kaikki mahdolliset interaktiot oikeastaan, mitä peli voisi odottaa missään vaiheessa käy niin kiteytetysti. Ota esine, käytä esine, anna esine. Just näin. Ja yhdistä esine. Just näin. Perus kummilogiikka. Kyllä. Mutta ehkä niinku siis kiintein ja kiteytetyin kokonaisuus, mitä on. Ehkä koskaan näin. No niin, ja nyt me tiedetään, että ollaan tehty se, mitä tässä tilanteessa juuri täällä voidaan kautta, halutaan kautta, saadaan tehtyä. Joten eiköhän lähetä vittuun täältä. Asia mura ratkaistu. Kyllä, katsotaan. Jaha, me tiedämme, vaikka ystävämme agentit kysymysmerkillä suluissa eivät tiedä, että täällä oli aikaisemmin joku toinenkin tyyppileisyn. Mutta jatketaan eteenpäin. It's an empty can of Crockford's tuna heads, the good parts. Otetaan semmonen matkaa. Kaikki roskat. Why not? Nimenomaan. Kaikki mikä lähtee irti. On highway. Sitä käytetään johonkin jonkun kissan houkuttelemiseen tai jotain. Kissa on sun tiellä jossain. Potentiaalisesti. Nörtti on sun tiellä jossain. Never heard of it. Lucas. Näin. Jatkamme eteenpäin. Tosiaan tässä vaiheessa, jos alkaa tuntua siltä, että on hidas kävelynopeus, niin mä en paine nyt nappia pohjassa, jolloin tää meidän hahmo menee myös näin halutessaan. Otetaan tästä kuitenkin pikkusen öppöstä heijaa eteenpäin. Otetaan. It's a circus flyer with a crazy looking clown on it. Pretty good makeup though. Circus flyer. Jaha. I'm sure it will not come off. Noniin, ja sitten homma alkaakin. Why are you dressed like a giant pigeon? We're the Pigeon Brothers Plumbing. I'm Beth. That's my sister Emily. Brothers. Hi there. Brothers. But remember,
Signals are very strong tonight. Pientä tämmöistä Twin Peaks-meiningiä. Eikä niin pientäkään, ottakaa vaan. Signals are strong tonight. Oh, God. Your sisters. Dad was expecting to have sons. And it was too cheap to have the van repainted. So we're just rolling with it till he's dead. Oh, soon. Shut up, Emily. Signals are very strong tonight. Kyllä, elikkä sieltä vähän toistellaan, joten ilmeisesti täällä on jotain tekemistä jonkin asian kanssa. Yes, you already said that, but what signals? I'm just screwing with you. Dark night, deserted road, me in a giant pigeon costume. It was too good to pass up. But the signals are strong tonight. Vahvoja tänään. Nice chatting with you. I need to find the sheriff. Voitaisiin heittää läpyskää näitä filmiikareiden kanssa vähän reilumminkin, mutta siihen emme nyt syyttä suotta tässä vaiheessa lähde, koska niin kuin näkyy, täällä sattuu ja tapahtuu. Ja tästä varmasti jo ihmiset, jotka ovat vähän enemmän pelanneet näitä vanhan liiton seikkailupelejä, alkavat huomata, oppista heijaa. Kylläpäs kamaa. Kamaa tulee tässä vaiheessa aika paljon. Elikkä siis tuommoista hurttia, huumorin tynkää ja muuta viikarointia riittää reilusti. Tuolla olisi Thimbleweedin hautausmaa, sinne me emme kuitenkaan halua tässä vaiheessa mennä, koska se ei meille tuo oikeastaan mitään. Keräämme kuitenkin kaiken, mikä eteen sattuu, koska eräällä tavalla tämäkin on kuitenkin semmoinen niin kuin, muistutus siitä, että mitä seikkailupeleissä tehdään, että tämä niin kuin pitkä pätkä reittiä meille, tässä opetettiin meille asioita. Se on tämmöinen pikku pätkä meille. Previously on Thimbleweed Fuck. Tämä on tosi huono kuvakulma ottaa ruumista kuva tulee. Suolaa eestä. Kieltämättä. Mutta tosiaan me oltaisiin voitu vetää esimerkiksi toikin pätkään kummalla haamolla tahansa. Suurin piirtein samat läpänderit sieltä kuitenkin tulee. Mutta ainoastaan yksi haamo meillä on milloinkin kontrollissa. Mä näen vaikka piruttaa tuo toiseen haamoon välille. Mennään sillä hetken aikaa. Täältä tosiaan sitten niin kuin näkyy, niin tämä Thimbleweed Parkin kiskona täällä on pikkuuseen sillain, niin kuin ränsistymään päin. Mm-hmm. Ensimmäinen mielenkiintoinen läpänderi. Mä en tiedä, mihin tämä tie vie, mutta mä oon saanut tästä kohtuuttoman paljon niin kuin, nauruja jo irti. Eli täältä löytyy tosiaan pölyhiukkasia. Yhden pikselin kanssa. Kyllä. Ja pikselin kokoisia pölyhiukkasia tosiaan löytyy sit tosi paljon. Ja niitä kerätään. Mä en vieläkään tiedä, mä oon useamman tunnin pelon, mä en oo siis lähelläkään loppuun tässä pelissä, mutta niitä tulee tosi paljon vastaan. Mä en vaan tiedä, mitä mä niillä ennen pitkään teen, mutta varmasti jotain todella hienoa. I'm the Thimbleweed Park Sheriff. I don't remember calling the Federinos. Federinos? That's what you are, feds. Hard to miss the government issue suits. Cut the maybe crap. Take note of this place. Crap. We're taking over this case. This case, not this place. And your face. Whoa! Hold your horse, Reno. Face that runs the place. Snippy. Looks like you heard about our little murder Reno out by the bridge. Huh? Everything's Reno. That's not gonna get annoying. Ignore him. He's new. No sense. Pancherino, you in the dickerino. This cutscene is starting to get long, and it's only gonna get longer. Fourth wall breaking tapping. Yep, night of peace. On your way. Wrestling starts at 8. I hope he's talking about on TV. Yeah. The coroner is waiting for you in his office. Come see me when you're done. I apologize, Reno, for all the lights being off. We don't stay open as long as you city slickerinos do at night. Even for a murder? Especially for murder. Murderino. Murderino. That makes no sense. Sensor. Are we authorized to shoot people arenos? Murderino mainittu, pakko lukata. My favorite murderer. Tää on lisää pölyhiukkasia. Ja sitten tulee tuohon yhteen. Tärjää slotti. Jokainen olisi yksi oma. Joo, ei. Howdy who, I'm the Thimbleweed Park Runner. Welcome to the future who. Jotain kyllä hyvin Menek Mansion tyyppinen tuo luuranko ja tämmöistä voi ihan viimeistä piirtoa meille. Täällä on pilotronikin täällä. Oh, do enlighten us. I love your sarcastic humor, who Agent Ray. It's not humor.
There you go again. We're interested in any help your computers can give us. They look marvelous. Amazing. Yes, happy to explain. So happy to explain, who. Yeah, you might want to take notes. Already on it. Elikkäs. Täältä alkaisi tulla nyt sitten noista Blood Run, Finger Show, Face Run, eli ne on tämmöisiä asioita, mihin syötetään juttuja, eli vertasormenjälkiä ja sitten valokuvia eri naamoista. Toivon mukaan me ei tarvitse käydä näitä dialogeja läpi, koska mä haluan niin mennä tässä sillä aika nopeasti, että tota, kaikille jää. Tässä tulee paljon läpändeeriä, ja tämä on semmoista, tämä huumori on se, tässä vaiheessa nyt sanon, kun mä yritän olla puhumatta näiden tuota, dialogien päälle tässä niin hirveästi, on se, että huumoripelit on, tai huumoriseikkailupelit on tosi vaikea laji. Mm-hmm. Ja se yksi juttu, mikä tässä on mun mielestä, on se, että kun tää on niinku tosi itsensä referoivaa ja semmoista niinku, huumori on aika sarkastista, mutta kuitenkin niinku sarkastista semmoisella niinku, hyvän tahtoisella tavalla, niin tää on mun mielestä toiminut tosi hyvin, että tässä tulee semmoista hyvää läpänderiä koko ajan. Tää ei missään vaistunut, että tää yrittäisi liikaa, koska siihen mun mielestä moni, varsinkin eurooppalainen huumoriseikkailupeli, se on se sudenkuoppa, mihin sitten kaadutaan, on se, että yritetään liikaa vääntää vitsiä koko ajan, mitä tämä mun mielestä Thimbleweed Park ei tee. Tässä kyllä huomaa sen, että tässä on niinku ammattilaiset asialla. Joo. Aren't you the Sheriff Areno? Oh my, no. No. Well, people say there is some resemblance around the eyes. But we're as different as peas of hoos in a pot. Plus, the Sheriff has that annoying Areno he adds to everything. You'll never hear me doing that, who? Sure, whatever. Did you use these computers to investigate the Pillow Factory fire? Oh, sure did. 4 computers positively showed the fire was caused by the factory guard. No doubt a who about it. No doubt a who. Could the computers have been wrong about the fire? Not these computers. Oh, the state-of-the-art of who computers made by Pillowtronics. Absolutely infallible. Isn't there a conflict of interest with Pillowtronics and the fire? Whoa now! Pillowtronics and its founder Chuck are above Chuck. Jälleen kerran tulee tämä nimi. Chuck Mine. Was a computer and pillow genius. Are the feds looking into this case? It was solved 20 years ago. No, he's just curious. He's a pillow factory fire buff. Eli tässäkin kummallisessa kaupungissa on tapahtunut yhtä sun toista ajan saatossa. Ei sen päästä meitä. Se on Bloodtron 3000. Ja uskokaa pois, tää kyllä on täynnä troneja. Insert a fingerprint registry of known criminals and a fingerprint from the murder weapon on fingerprint tape, and it will do a match-a-hoo. A match-a-hoo? Oh, tell us about the Facetron 3000. The Facetron 3000. Or, as I like to call it. Let me guess. The Face Areno? No, that's what the sheriff calls it. Yoo-hoo, city folk-a-hoo, crack me up. Just insert 2 pictures of an individual and it will verify a positive match. Fascinating stuff. Cool. I think we've heard enough. Elikkä tän tuntuu tätä opinahjoa vielä. This should cut hours of our investigation. Go see the sheriff in his office for a full explanation of the amazing Arrestron 3000. I have some paperwork to do. Oh, yeah, almost forgot. These Tron machines are fully voice activated, so if you need any information, just talk to them. It's like we're living in the futuristic year of 2017. Siri is real. I hate this town. Let's investigate these Tron machines, then go see the sheriff and get out of here. Notebookki heiluu ja sustaja. Sormeen voisi sille, mitä voisi kerätä nämä kaikki. No niin, elikkä. Sitten me voitaisiin jatkaa eteenpäin, mutta voitaisiin ensin kuitenkin katsoa, että It's empty. There's a fingerprint kit here. No niin, sieltä löytyy fingerprint kittiä. Nyt voidaan tuossa vaikka halutessamme, jos me haluttaisiin, niin voitaisiin käydä vaikka jutskaamassa tolle. Se on sellainen. I'll take your word for it. The primary function of the Bloodtron 3000
trademark. Pending is grand voice of blood sample and the bloody object. Let's arrest of the suspect. No, sieltä alkaa tulla sitten tätä lätinää, mutta nähdään. Jatketaan eteenpäin nimittäin. Pustetaan tonne. Ja tosiaan jälleen kerran, koska meillä on nyt klassinen Scum VM-meininki tässä, niin se, että kävelee ovelle, sehän ei vielä niin kuin, tee muuta kuin vie meidät sinne. Elikkä enemmän tulee sitten hello näitä again, operaatioita tehtyä. Hopefully the coroner fills you in on our state-of-the-art Arino computers. You're also the coroner, right? Oh, my, no. No, Areno. People say there is some resemblance around the eyes, but we're as different as peas Arenos in a pot Areno. Plus, the coroner has that annoying ah-hoo he adds to everything. Uh-huh. You'll never hear me doing that, Areno. Really? I mean, the coroner said something about the Arrestron? Yes, the Arrestron 3000. The last step in a fully computerized Areno arrest. The final link in the chain of a guaranteed conviction Areno. Every detail Areno analyzed and verified by computer. Moving on. Right, sorry Areno, I get carried away sometimes. This is the big bad boy Areno you've been hearing about. The Arrestron 3000. Kyllä. Just feed three reports from other Tron machines into this, and it issues a 100% Areno valid arrest warrant. Yeah, these machines are the reason we need only one law enforcement officer Areno. Chuck said the computers will soon put us all out of work, allowing for a full life of luxury. Sounds like bullshit, Areno. Who is this Chuck we keep hearing about? Sadly, Chuck passed away a few days ago. There was a big service out at the cemetery, Areno. So an entire town showed up, which isn't surprising for the hero of Thimbleweed County. We'll talk more about Chuck later. I need to run Areno and check on a disturbance call out at the old circus. Yes. Probably that stupid clown Areno again. Kummallisuuksia. Looks like we need to go talk to the rest of the weirdos that live in this town. We should speed up. It will be faster. You cooling your heels in the local diner would also make things go faster. If we follow agency questioning protocols, this shouldn't take long. Just don't mess anything up. I want to get out of here as fast as possible. Agreed. Agreedo. Taas sieltä taas vähän tuommoista messiä. Ja te ette oikeasti tiedäkään, kuinka hajottavaa toi on. Katon yhtä Hearthstone-streameriä, niin se on Gripperino. Siellä on aina Skipperino, Gripperino ja näkee tuommoista. Niin... Mutta nyt jatkamme eteenpäin. Tämä tulee atomisoimaan mut oikeasti. Gripperinolla on kappas maa. Täällähän meillä on vanhat kamreerit tötöilemässä. It's, that's like vandalism, joo. Tässä täällä on oikein tapahtunut. Mitä te oikein tällä väsää? No time to talk. We have to fix this slight leak. Yeah. Can I do anything to help? Well, the Hydrotron's tube is obviously burned out. We could use a new one. A WC-67? Yeah, we're out of that size. Must have been the signals. Mm-hmm. Yes, the signals. Elikkäs tästäkin me nyt nähdään sillä, että okei, täällä on... Corner of Main and A Street. Main and A Street. I can't get past that water. No niin, ymmärrämme siis, että kyllä itse asiassa pääsis, mutta siis vanhat kunnon seikkailupeli säännöt, eli nyt me tiedämme, että noi, meidän puluvelisiskokset kaipailevat WC-67, ja nyt kun me kurkataan tänne meidän to-do-listille, niin tää on vielä tässä vaiheessa niin ihan simplicity itself. Etitään murha-ase, hoidetaan murha-aseesta sitten sormenjäljet, omataan Fingertron 3 tobosesta, rapsaa, jne, ja nyt tänne sitten ilmestyi toi, että noin meidän lintutyypit tarvitsevat uuden putken. Mut hei, se ei ole nyt tämän hetken ongelma, koska me voitais vaikka mennä ottaa tuolta. Tätä seuraavat tommonen... 6 tuntia Jason etsii pisteitä ruudulta. Mennään katsoa, että löytyykö täältä. Oho! What the fuck? What the fuck indeed! Menin muuten vaan katsomaan, että mitä löytyisi dinerin takaa ja kuinka sitten kävikään. Did he died? Sen kun tietäis. Mut hei, jatketaan eteenpäin.
Koska nyt aivan ihmeellisesti meillä onkin vaan yksi tyyppi tuolla, joten mitäs kummaa tämä nyt tarkoittaa. Ja jälleen kerran, tää kun ottaa tätä pelin alkuun, se näyttää meille näin jutut, eli me voitais nyt sitten jutskailla noille muille, kun me katsotaan täältä, niin meillä on kuitenkin sitten on tuolla toi sama systeemi. Yhteinen to do. Kyllä, eli se on kuitenkin sitten niin kuin tämmöisiä pieniä helpotuksia otettu sinne, että ei niin kuin tehdä tarpeettoman vaikeaksi asioita. Ihan vaan niin kuin siis voisi mennä pyöllä johdatuksella tänne katselemaan, mutta hetkinen, mikä se tuossa? That looks like Reyes's notebook. I hope he went back to the home office. Otetaan se tosta matkaa. Definitely Reyes's notebook. Tempting. But no, I won't bore myself. Pretty disgusting. No, eikä täällä sitten mitään ollut. Mennään takaisin tuonne pääkadulle ihmettelemään. Ja hei, täällä nyt kuitenkin muuten näyttää olevan kaikki kiinni, mutta näyttäisi kyllä, että tuolla dinerissa on valot päällä. Olisikohan täällä jonkinlaista toimintaa? Hei, ihmisiä! Ja herkullisen näköistä tuommoista rotaatio-hodaria tossa. Not like the New York dogs I'm used to. Ja kärpäsetkin kehissä. Hei, täällä on tyyppejä. Welcome to the S&D Diner. Hey, just so you know, that article in the Thimbleweed Nickel about botulism was a smear job. So, what can I do for you, honey? Täältä löytyy sitten voi vähän kysellä asioita. What's up with this town? Most of the stores are abandoned. Used to be the center of culture in the Tri-County area. Parties every night at the hotel. Celebrities visit the Edmund Mansion. It was hard to not make money in those days. Of course, this was before my time. And since the pillow factory burnt down, the town is drying up faster than Dave's sex drive. Ain't that right, Dave? What's up with the sheriff? He's kind of weird, I guess. Yeah, he's kind of a nut job, but nothing compared to the coroner. This whole town has gotten downright weird in the last few years. Cuckooville. I'm a federal agent. Know anything about the dead body? Not too much, just scuttlebutt from the morning breakfast crowd. And I don't want to get into trouble, especially with a crazy person like him. You're not talking about me, are you? Shut up, Dave! Kenestähän sä siis puhut? Don't screw with the feds. Tell us what you tell know. Us what you know, okay, motherfucker! But you didn't hear this from me. I'd look into that crazy clown that lives out at the old circus. He's been out there since the circus closed down years ago. Never takes his makeup off. He's got serial killer written all over him. It all happened about 9 or 10 years ago. Ransom the Jerk was the featured act at Stupendous Brothers Circus. He was about ready to go on stage and meet his well-earned doom. Big night tonight. Full house after my raunchiest Tonight Show appearance. I really got Johnny good, that little jackwad. It's his own fault for not being able to take a joke. I better get ready to go on stage and insult the crap out of these thimbleweed idiots. I just need to fix my hair. Find my joke book. Elikkäs, sieltä saatiin, nyt meillä onkin täällä sitten, nyt pelataan tällä Ransom loukkaavalla klovnilla. Tydylist löytyy myös häneltä, elikkä nenä päähä, pitää saada se piipin vitsikirja takas. Clown throw pystyyn, meikit naamarii ja stagelle. Ja tietysti PS, my life is amazing and fuck you for being jealous, tai anteeksi, beep you. Anteeksi. Joo, me viivataan tästä videosta. It's a prototype Ransom the Clown. It's a perfect likeness of me. Well, maybe the nose is a bit too big. No, nyt mulla on pakko. Ja otetaas. Oh yeah. Pippa joku muun kohdalla sitä satunnaista. Laitetaan. Mennä päähän. Ouch! It's tight, but it'll have to do. Glad I only have to wear it for a couple of hours. Oh, the rest my of your life. My circus poster, featuring the amazing Ransom the Clown. That's me, face. Näin on. Lumpy poster. Ehkä se, että siinä lukee Lumpy jälleen kerran tämmöisenä niin kuin ja Jason kirjoittaa vanhaa kunnon pelilehden seikkailupelitutoriaalia tässä videomuodossa samaan aikaan. Ehkä se tarkoittaa meille jotain, että siinä on tuo muhkurainen mainittu, mutta ei siitä sen enempää. Täältä löytyy jonkin näistä noottio. What the hell is this? Mitäs siinä on? Letters in the top right word of the big top sign.
the number of butt cheeks I have, the number of kids that Carney Joe has. Must have written it when I was on a bender. My lawyer's business card. Beeping lawyer. It's an IOU. I, Carney Joe, loan Ransom the clown $1,000 and will hold his joke book hostage until I gets paid. Okie dokie. Meanest clown of 1977 and 1978. Ransom the clown. Trademark. Eliks. Nenä saatiin laitettua tuohon, mutta nyt sitten saatiin tietää tuosta, että Carney Joe, sillä on meidän tuo vitsikirja sen takia, että... It's an IOU. Ransom the clown cost $1,000 to me, Carney Joe, and I will hold his joke book hostage until I get paid. All right. Eikä me sit lähdetä kurkkimaan vähän, että miltä tää meininki täällä näyttää. Autographs are $100. Ransom, I'm your business manager and lawyer. I don't want your autograph. Okay, 50 then. I just wanted to let you know that your mistress is waiting in your house in Aspen. And your private jet is being fueled and ready to whisk you there when the show is over. Also, we have a deal worth millions to license a line of toddler Ransom the Clown talking insult dolls. Did he get the liability clause waived? Correct. They will assume all liability when the kids grow up to be beepholes. Good. Toddlers start out as... It's not my fault they end up that way. And then Jimmy Carr, okay, the clown. $25. See, that's all they are. Should have been a dentist. You! No niin, homma jatkuu, eli täällähän nyt meillä on sitten Ransom the Clown ihmettelemässä meininkejä flashback-muodossa. Tämän tyyppisiä juttuja tulee sitten Thimbleweed Parkissa vähän enemmänkin. Joo. Ja tuollahan on joku tyyppi. Well, onko minun miimikko? Well, fuck you. Reilu kerran. No, nyt rooli pelataan tässä Ransom the Clownia. Niin. Idiot, why did you push me? Oh! You owe $5 to my swear jar. I'll steal your clown nose again, that's what I'll do. I'll steal your clown nose again, that's what I'll do. I'll steal your clown nose again, that's what I'll do. Okay. Okay, no niin, ja hei, täältä löytyy sitten swear jar. Elikkä voidaan kurkata, ja tuolla kirjallun purkissa on jonkinlainen lista. Ja täältähän sitten löytyy... listaa tyypeistä, josta löytyy muun muassa Antti Innuendo Montoya Hallamäki, terkkuja sinne. Kickstarter. Kickstarter-tukijat löytyy kaikki täältä. Siellä olisi meillä Keskisen Juhania ja Vernitsi Jörgiä, Wu Litchia, Markus Mark B. 2000 Bissingeriä ja vaikka sveitsiläistä Myrkky Medusaa. Poison Medusa from Switzerland. Okidoki. Hei! Who swore here at the circus. I'm the only who can swear. All the rest have to pay up. Ja kaikki te, jotka siellä väitätte, että seikkailupeita on kuolleita, niin sieltä löytyy listaa, mistä voitte käydä ottamassa selvää, että kuinka oikeassa te olitte. Mutta hei! I'll just take the big bucks. Otetaan fyrkat, kiroilu. It's exactly $138 in unmarked bills. Ihan riit. Ihan riit. Mut hei, tuolta löytyis. Tai muuten voi sitten samalla. Can't have a limp clown throw or anything else. Näis muutakin. Taas. Ba-boom! My clown throw looks great now! It's my special custom-made clown makeup. Goddamn makeup. I am tired of putting it on every night. Sure as wish there were a more permanent variety. Arro, mitä sanot? Now there's the face I love. Nä. Mut jees. Tarttis vielä saada vähän pyrkkendeeliä, mutta mistäs me löydettäis se meidän biliviikari Carney Joe? Olisiko me ehkä sen kanssa käydä vähän keskustelemassa, että jos saatais pikkusen vaikka tommoista niinku lainaa tai katsotaan romaatskia tai muuta. Siillähän se on. Pitäis jutskaa vähän Carney Joelle. Hei, vitsikin. You got my money, clowny? That's Ransom the Clown. Asswipe. Okay, you got my money, Ransom the Asswipe Clown? 1,000 clams or you're not getting your joke book back. Eh, serves you right for playing the duckies. I have your money. Oh, so you decided to pay up. Yeah, here's your money. Close enough. Now where's my joke book? Wait, are you messing with me? That's only $138 in interest. Where's the grand you owe me? Yeah,
thought you'd settle for less. Beggars can't be choosers. Oh yeah? Well, I choose to hang on to your joke book till I get the full 1138 bucks. Aika tarkka. Aika selkeätä, kyllä. Korotkin laskevat. Nimenomaan. Mut hei, niin kuin meillä se kummallinen nootti kertoi, että siinä oli jotain puhetta tuosta Carnage on lasten määrästä. Nyt. How's the old ball and chain and kids, huh? My wife's doing fine, no thanks to you. And so are the nine kids. But they still cries themselves to sleep every night after that scare you gave them. You, I'm out of here. Elikkäs, tuolla meillä oli toi nootti. The number of letters in the top right word of the big top sign. The number of butt cheeks I have. The number of kids that Carney Joe has. Kyllä. Elikkä tiedetään, että kolmosnumero on 9. By the by, omassa pelissäni alun perin nämä jutut, mitä tuossa tulee, on eri. Mulla ei ollut oli eri sana tuolta Big Top Signista, elikkä se on tuo tuossa. Elikkä oikea yläreuna, eiks vaan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eli 99, elikkä 929. Okei, okay, me tiedetään, että johonkin pitäisi syöttää 929. Ja jos tuntuu siltä, että meen tän nyt vähän niin suunnitelmallisesti eteenpäin, se johtuu siitä meen, koska leikitään, että me ollaan käyty tässä läpi se pähkäily ja päättely, mikä nyt aika lailla on semmoista selkeää logiikkaa, jos on ollakseen. Niin kuin sanottu, tämä peli ei ole seikkailupeli veteraaneille erityisen vaikea missään vaiheessa, mutta tästä tulee semmoisia juttuja, että nimenomaan jos haluaa sen, niin kuin sanotaan tämmöisen hyvä kirjameiningin, hauskan fiiliksen pitää tässä, niin se on ihan hyvä ottaa sit se kasuaalimoodi päälle. Mutta, tadaa! Täältähän meiltä löytyi kassakaappi. Obvious. Puzzleys obvious. Kyllä. Kyllä. Eli nyt pitäisi saada kassakaappi auki. Ja ihan niinku kolme numeroa oltais tuolta saatu jotain ihmeellistä kautta kaivettua. Okay now. And finally. Ta-da! Next time I'm setting it to 1, 2, 3. Kyllä. Sieltähän löytyis meiltä massia. It's exactly $1,138 in unmarked bills. How handy! How handy indeed! Elikkä niin kuin sanottu, tämä peli on myös niin kuin täysin itseään referoiva koko ajan myös pulman ratkaisutilanteissa. Mm. Se kuuluu asiaan. Tämä peli on mukana kaikissa kertomissaan vitseissä sillä tavalla niin kuin, parhaalla mahdollisella tavalla. Että joo, kyllä. Tämä peli tietää itsekin olevansa, mitä se on ja mitä se haluaa olla. I have your money. $1,000 plus interest. Oh, so you decided to pay up. Yeah, well, not much choice. Now where's my joke book? Here. The jokes all suck. Uh-huh. So how'd you get to be so famous with jokes like these? Yeah? What do you know about being funny? About as much as you do, which is not. Uh-huh. Now scram, Clowny. You're scaring the customers. Yeah, buddy. Take a shot at the target. It's my joke book. Noni. No spoilers here. Noniin, eli nyt me saatiin sitten meidän toi vitsikirja, joten mehän voidaan sitten jatkaa eteenpäin. Tää on tosiaan vielä tätä pelin alkua, joten me ollaan saatu aika hyvä semmonen kokonaisuus tästä. Eli kaikki on nyt sitten ruksattu paitsi, että mennään Stagelle ja annetaan porukalle kyytiä. Meikit naamassa, tukka hyvin, vitsikirja plakkarissa, nenä päässä, paskat housussa. Hello, faces. I'm Ransom, insult clown. I hope no one gets their feelings hurt easily. Tää on taas tämmöstä, että voi alkaa vähän kattelee, mitä kaikkea tuota hahmoa löytyy. Takarivistä, eturivistä. Ja tohtori tuolla noin. Mm-hmm. Siellä se on tästä lonkerokaveriakin löytyy ja kaiken näköistä. Ja voidaan ottaa tuolta vaikka. I was amazed you weren't a bunch of fatsos. What with all this bottomless foie gras and champagne you have at the parties here? Then I ate at your diner. Their food is a better purgative than Ipecac. You guys are obsessed with this Chuck guy. Seriously, I haven't seen brainwashing like this since the Manson family. Blink twice, you want me to get help?
Hey you, lady with a huge nose. Henkilökohtaisuuksia. Your beak suggests you're a toucan. You shouldn't have bought tickets for the show tonight, toots. You should be saving your money for a rhinoplasty. Kyynelehti palua välittömästi sieltä. Hey you, dude with the stupid mustache. Sitä kaikki itkee. You think you look like Magnum P.I.? A 70s porn star called. He wants his mustache back. Hey you, kid with a crappy wheelchair. Were you in a past life or something? Seriously, kid, you're in a wheelchair, and you got a face that looks like that? God's definitely punishing you for something. Fun times. Hey you, kid with the ugly shirt. Are you colorblind? Your shirt is about to give me a seizure. I mean, I'm a clown, and even I wouldn't touch something that garish. No niin, eli, no niin, enää olisi yksi jäljellä. What could possibly go wrong? Hey you, ugly old lady with a hairy mole. Or is it your parasitic twin? Whatever it is, I hope you bought a separate ticket. Because if it's big enough to ride the roller coaster by itself, it's not freeloading in my audience. Tintin. You'll be forever sorry for what you've just said. I curse you to never be able to remove your makeup and to roam these circus grounds until the end of time. He went on for another 2 hours, insulting everyone he could. Jeez. Some people laughed because they thought it was funny. Most laughed because they were uncomfortable, and laughing is the best way to hide from the embarrassment of others. Uh-huh. But after the show, in his dressing room, there wasn't going to be any laughter. Ha! I killed tonight! One of my best shows ever! I hope that ugly old lady with a curse breaks a hip on the way home. Ei muuta kuin sydämellinen kaverita. Hop on my private jet and go see my mistress Cindy in Aspen. Yeah. What the? This makeup isn't coming off. Don't fuck with them gypsy curses. As much as he tried, his makeup wouldn't come off. That old lady wasn't just any old lady. She was Madame Morena, mistress of the dark arts. When she curses you, it's not an empty threat. Something ransom is just now finding out. This makeup of that old... Mä niinku se leffa, se uusi, se clown, sitä pelipuun päälle, ja sitten se saattikin pois. Sitten muuttuu esimerkiksi murhapelleksi siinä pikkuhiljaa. No, ehkä lakimies saa ja saa. Can't you see I'm having a problem? Grab a tissue and some rubbing alcohol and help me, you... Your private jet crashed while trying to land. Your wife found out about your mistress and she's taking everything you own except the house in Aspen. There was a fire in Aspen and your house burned to the ground. The toy and doll licensing deal is dead and they're suing you for breach. And one more thing. I quit. Felix. And go beat yourself. Elikkä semmonen oli Ransom Clownin tarina. Joo. Saatiin niinku tietää sitten, että minkälainen. Saatiin vähän kuin Reddit 97 kattoo niitä VHS-ia. Saatiin tässä asioita. Interaktiivinen flashback. Elikkä we'll go check up on him. Ja hei, hetkinen. What the fuck? Tännehän on ilmestynyt toinen naama. Ihan olis, onkohan mahdollisesti jonkinlainen kohtalo selvinnyt tuolle toiselle agentille, eli mitä meidän agentti Reisille kuuluu. Sen te saatte kuitenkin itse ottaa halutessanne. Sanava bitch! Nimittäin sellainen on tosiaan Thimbleweed Park. Mä en halua liikaa tästä näyttää, mutta tää riittää jo siitä, että toi kertoo siitä huumorista. Kertoo siitä, että minkälaista pulmanratkontaa on odotettavissa. Kertoo siitä, minkälainen toi yleinen tunnelma tossa. Et tässä on nimenomaan sitä niinku... Tässä on Twin Peaksia, ja niille, jotka muistaa, se on saanut, tässä on niinku Eurekaa. Tässä on nimenomaan näitä vanhoja klassisia LucasArtsin seikkailupelejä. Ehkä niinku se lähin just on niinku Maniac Mansion ja sitten tietysti Day of the Tentacle, mutta Day of the Tentaclen ja Maniac Mansionin välissä on jo aika lailla semmoinen niinku harppaus. Mutta sitten niin on totta kai Thimbleweed Parkin kanssa. Et tässä on se, että niinku, ne parhaat tämän päivän niinku tämmöiset vanhan liiton seikkailupelit, joita tulee paljon, niin kuin just vaikka Cathy Rain ja Techno Babylon, Shardlight, oikeastaan aika lailla niin kuin siis kaikki, mitä Watchetai julkaisee, ja nyt sitten Thimbleweed Park siihen,
siihen tota perimään mukaan, niin nämä osaa ammentaa todella niin kuin tarkalla pieteetillä siitä vanhasta perimästä niin, että se ei tunnu vanhanaikaiselta, vaan se, mitä otetaan sieltä tota vanhasta perimästä, sieltä tota klassikkoperimästä, on nimenomaan ne klassiset aineet, mitkä tänäkin päivänä vielä tuntuu tosi usein olevan peleissä se akilleen kantapää, eli hyvä kirjoittaminen, naseva dialogi tai ylipäätään se solju, eli siis nämä vanhat klassiset kerronnalliset asiat, jotka ovat olleet niin kuin siis tärkeitä, olennaisia, merkittäviä ja avainasemassa siitä asti, kun ihmiskunta on halunnut kertoa tarinoita toisilleen. Niin nämä asiat on semmosia, minkä takia voin kyllä siis täydellä sydämellä ja sielulla suositella Thimbleweed Parkia. Ihan jo senkin takia, että tästä löytyy kuitenkin se pelaan tätä kuin kirjaa -moodi, jos tuntuu siltä, että toi pulmaratkonta on semmoista, että mitä tossakin nyt näitte, mä menin aika lailla tollain niin suorassa putkessa noin, mutta jos tuli missään kanssa, että olisin kammet hoksanut ton noin. Kasuaali moodi päälle ja sit vaan naatiskelemaan. Niin, no nyt sentään niin kuin vaikuttaa moderneilta ja niin kuin siis loogisilta pusleilta. Että on vaan niin kuin siis ihan, toi on ihan moderni tommonen niin kuin siis systeemi, kyllä, mutta se vaan näyttää vanhalta. Niin kuin mä tykkään just tosta, toi on niin kuin ihan tommonen skummi näköinen ja tälleen näin. Joo, jos mä sanoisin, että niin modernisoinnin osalta semmoiset parhaat puolet, mitä niin näissä nyky point and click -peleissä on, niin kuin, kun ne on, jos ne on niin kuin, siis pelaamisen arvoisia, on se, että ne pulmat on just loogisia. Että se ei sitä typerää haista paska, kerää kaikki mahdollinen ja yritä kaikkea. Niin, siis nimenomaan vanha kun on Dream Logic. Että se loistaa poissaolollaan. Minkä voi sanoa, että ainakin tähän mennessä, mihin asti mä oon Thimbleweed Parkista päässyt, niin sinne on päässyt hoksottimilla. Ja niin kuin, se on se matka on ollut tosi semmoista niin kuin pehmeässä aallokossa seilaamista. Hyvää huumoria, hyvää settiä, mielenkiintoinen story, jota kuoritaan oikein niin kuin, osaavasti kuin semmoista niin kuin, oikein parastakin sibuulia. Mut ei kuitenkaan ehkä, tai ainakaan vaikuta siltä, että toi menee siihen Monkey Island 2 niin kuin huumori pusle osa-alueeseen, niin kuin ei Monkey Wrench. Joo, ei sillä, että siis tässä tulee tosi paljon tulee tosi paljon läppää pelien tekemisestä ja pelistudioista ja niin kuin 2D-seikkailupeleistä ja kaikista mahdollisista sen tyyppisestä. Niin kuin sanottu, tämä tietää mitä se on ja neljänteen seinää kyllä koputellaan niin kuin ihan itse koko ajan. Ironinen. Kyllä, oikein niin kuin siis vimpan päälle. Mutta ehdottomasti yksi tämän, niin kuin meikäläiselle yksi tämän vuoden odotetuimmista peleistä, eikä ole kyllä ollut pettymys. Ja se on aika paljon sanottu se. Joten nimenomaan, kun se, jos se sydän sykkii point and click -peleille tai ylipäätään vaan niin kuin hyvälle pelille, jota voi pelata sillä tavalla, niin että mikään ei varsinaisesti ei ole mikään niin kuin reaktiomeininki, vaan että haluaa se hyvän story, missä on meno ja meininkiä, niin ei muuta kuin Thimbleweed Park sieltä tulille. Se on tosiaan varmaan tätä, kun katselette, niin just tullut, ja se on 30. maaliskuuta on tällä julkkarpäivää, eikä tosiaan mielestäni ollut hinnallakaan pilattu tämä peli alustasta riippumatta. Mutta ei, semmoista. Thimbleweed Park, seikkailupelit elää voi hyvin, kuten tekee myös nelinpeli. Ensi kertaa, moro! Vittu se